Huomenta, kulta. Joko on aamu. Täällä on niin kauhean pimeetä. Kello on vasta jotain 2:30. Sä et saa unta. Voi pientä. Tuu tänne kainaloon. Joo. Pistät vaan simmut kiinni ja ajattelet jotain mukavia ajatuksia. Kyllä se uni sieltä tulee ihan kohta. Ihan varmasti. Laitat nyt vaan silmät kiinni ja sitten käperryt vaan tänne viereen. Sun vieressä on vaan niin hyvä nukkua. Oot niin lämmin ja sit kun sä nukahdat, niin sä tuhiset sillai kauhean söpösti. Ja siihen on sitten niin kauhean helppo vaan nukahtaa itsekin aina uudestaan. Ai, sä kaipaisit vähän hipsutuksia. No. Kyllä mä nyt vähän sua hipsuttelen. Käännät vaan selkäs tänne päin, niin hipsutellaan vähän. Aloitetaan sieltä niskasta. Ihan vaan varovaisesti vähän sormenpäillä sieltä niskan juuresta. Varovaisesti vähän olkapäille siitä ja hitaita, varovaisia pyöritteleviä liikkeitä. Ja vaan sormenpäät liukuu sun hartioilla. Eikö tunnukin aika mukavalta? Tunne noi pienet kylmät väreet, jotka kulkee sun selkärankaa pitkin. Sormenpäät liukuu niitä samoja reittejä hiljalleen alaspäin. Sormet liukuu pitkin sun selkärankaa varovasti, ihan vaan sormenpäät. Vähän tunnet kuinka kynnet kevyesti liukuu pitkin sun selkää ja hiljalleen alaspäin sun selkärangan viertä. Vähän käy siellä kyljen puolella, mutta mä tiedän, että sä kutiat aika herkästi, niin ollaan varovaisia. Hitaita pitkiä liikkeitä. Selkää pitkin ylös ja alas ja välillä sinne ihan niskaan, hiusten juuriin saakka. Vähän pyöräytän sormia siinä sun poskella ja vähän käydään korvanlehden takana myös. Tunnen kuinka sun keho alkaa hiljalleen rentoutua ja hengitys muuttuu rauhallisemmaksi. Pienet värähdykset välillä kulkee sun kehon läpi, mutta hiljalleen se uni alkaa sieltä saavuttaa sua. Ja sitten lopulta mä vedän peiton takaisin sun päälle ja otan sut sinne lusikkaan nukkumaan ja sitten me hiljalleen yhdessä vaivutaan sinne levollisten unten maille. Nähdään aamulla, kulta.